Morjesta vaan kaikille, että tänään kuvataan uutta videota tässä. Videossa palataan kerran FIFAksi, ja tänään mennään pelaamaan jälleen kerran FUTDRAFTia, koska tällä hetkellä mulla on aika paljon coinsseja ja mä en oikeastaan tiedä, mitä voisin tehdä niillä. Ja tää on hauskaa nämä draftit. Tällä hetkellä mulla on nyt 69 coinsseja, noin 70 tonnia siis, ja näistä tulee toivottavasti ainakin jonkun verran takas. En mä tietenkään niin paljon tätä coinsseja tarvii. Mutta täällä tulee tää formaatiot 4321, 4.3 holding, 3.1.2.1, 3.4.2. 3-4-1-2, just se. Mä en osaa puhua. 4-3-3 defend ja 4-5-1. Otan ehkä 4-3-3 holding, että se on yksi CDM, kun tuossa on myös vaihtoehto, että olisi kaksi CDM, mutta sitä mä en oikein halua. Ja sieltä tulee Rude Hullit. Otan se, koska no, se nyt on hyvä. Sitten Alvex Raheem Sterling, vaikka sillä onkin Food Birthday, niin toi on hyvä toi informkin. Sitten, okei, okay. Täältä tuli Skent, joka on kulma tosi OP. Mutta, no, ei ota kuitenkaan sitä, vaan Sala 92 rated. Sitten oikea CMX, tää tulis Thiago tai Kovacic. Thiago on oikeasti aika liian hidas. Mä otan Kovacicin mieluummin kuin Thiago, vaikka Thiago linkkaisikin Salahin kanssa Liverpoolin takia. Mut sitä mä en kumminkaan haluu ottaa. Otan sitten Saul siitä sitten, ja sitten CDM. Kato mikä sieltä tulee. Okei, sieltä ei tuu paljon liikaa. Sieltä tulisi Emre Can, joka näyttää todella loistavalta kortilta. Otan ehkä jopa se sieltä. Ei tässä oikeastaan ketään muutakaan oo. Ja no, toi tältä ei yhtään mitään, joten pidetään nyt sitä vielä tossa CDM-nä. Sitten LBX, katsotaanko sieltä tulee. Sieltä tulisi Dinje. Ei ku... Joo, rekuilan. Otan sen. Se linkkaa Saulin kanssa tällä hetkellä myös paljon liikaa, joten se on loistava sinne. Sitten Varane olisi kyllä kova. Fernandinho on oikeasti halua ottaa, vaikka se olisikin paljon liikaa, mutta otan Varane mieluummin. Se saattaa kuulostaa tyhmältä, mutta kumminkin. No tänne ei tuu ketään. Joo, 37 pace, ai että, on kova. 37 pace, huhhuh. Nosta, ohus, noin CDMX. Eikö siis maalivahti ei pitänyt kyllä ottaa, mutta otan nyt se. Tässä olisi tää Dubrava. Eikö ihan sama ihan oikein, mä en halua oikein sanoa sitä, koska... Joo, no täältä olisi myös Jordi Masip, joka linkkaisi ton Varanen kanssa, joten ehkä jopa otetaan... Okei, mä otan tää Örni Masip, koska tähän saattaa tulla vaikka Ramos, joka linkkaa Varanen kanssa sekä myös Rekuilunin kanssa. Ja jo Masipin kanssa sitten vihreällä linkillä. RPX tulis Valker tai Semedo. Mä otan ehkä nyt Valkerin kummiskin, koska no, vaikka se olisi ollut, toi Semedo olisi ollut barcelonalainen siinä kohtaa vielä toi kortti, niin en kummiskaan sitä ottanut. Täällä tulis Haaland. Täällä myös tulis Brandt. Brantti oikeastaan meni, sehän linkkaa Emre Canin kanssa. Joo, otan, testaa ottaa se ja katsotaan. Okei, se minusta on yhdellä tällä hetkellä. Joten, okei, katsotaan. Okei, toi lisää näkään muutamalla, niin tehdään toi. 81 kemistä tällä hetkellä. Sitten tänne tulisi Hakimi. Tai onko tää Delaini vai mitä tää sanotaankaan, niin tää menee. Tää täältä on Dortmund-linkki, mutta jos tän RPX tulisi joku, vaikka Mbabu, se olisi aika kova, niin sit se menisi siinä aika hyvin. Tänne tulee Ricardo Pereira, sitten tänne tulisi myös Pique, De Jong, joka voisi linkkaa Varanen kanssa, mutta sitä ei kyllä varmaan saada mitenkään hyvin tehtyä. Sommer olisi Bundesligaa. Okei, tää on aika vaikea valinta. Ehkä fiksuin niinku... Varmuudessa ottaa Sommer. Kai me otetaan se sieltä. Koska Valkkeri on mennyt jo RP, niin Ricardo Pereiraakaan ei tarvita. Okei, tätä Dembele halusin tosiaankin testata, koska tää on aika mukavan näköinen kortti. Viedetään tähän skillit ja viedetään weak footti. Mutta tää tuli myös Mendy, joka on aika tylsä vaihtoehto. Mutta sieltä antaisi Varaneille kovan linkin. Ja Messikin olisi täällä, mutta sitä Messiä nyt ei mitenkään saada. Otan tähän tyhmästi ehkä Menti, mutta se lisää chemistriä niin paljon, niin pakko se nyt on ottaa sieltä. Tätkällä tää näyttää kyllä ihan hyvältä. Jos vaan tähän saisi niinku Bundesligaa. Tai oikeastaan mulla on jo tässä Bundesligaa, että jos mä nyt saisin vaan tuonne RPX jonkun toisen, niin sitten tulisi aika paljon chemistriä lisää. Et, pitää tehdä. Siis, näin. Noin pitää. Eli jos toivotaan nyt RPX joku Bundesligasta. Tänne ei tuu. Me otetaan Van Aanholt varmuuden vuoksi. Nää muut ei tolkaan mee. Ja mä halusin... No joo, en tiedä. Katsotaan sitten.
Tänne tulee Sergi Roberto, Marcos Llorente. Tässä kyllä ketäänkään ihmeellistä. Oi, otetaan Marcos Llorente vai Llorente, vai mitä sanotaankaan Llorente. Ja sitten ensimmäinen hyökkäävalinta on surkea. Sieltä ei ole ketään, joka linkkaisi. Paitsi tämä, mutta ei sen linkkaa erikoisemmin. Joten otetaan vaikka tämä jaka vai miten sanotaankaan. Jaka. Sitten. Okei, tää tuli Saint-Maximin, mutta meillä on jo Raheem Sterling siellä, että me ei tarvita sitä. Chakaria, en tiedä lisäisikö se kemistriä, mutta otetaan kyllä varmuudeksi kuitenkin se. Tässä lisää kahdella, okei. Niin kuin, joo, niin. Aina vaan, joo, ei tuossa sosiaalisessa kemillä kumminkin. Joo, no kyllä me tarvitaan selkeästi tuohon toppariksi. Ja RB vaan joku. Totta, Bundesliga, Mukiele, Mbabu, mitä tämmösiä muita hyviä olisi. Sieltä tulisi No One. Ja myös Rode. Mä otan varmuudeksi Rode, jos sen nyt jotenkin lisää, en usko kyllä. Ja hyvä valinta. Sieltä tulee Estupinan, joka on tosi hyvä LB, mutta meillä on jo Mendy tuolla, joka ei... Että me ei sano mitään hyvää linkkejä sitten tälle Estupinanille. Se tuli Van Dijk, ihan kova kortti. Laporte. Hetkone. Mutta tää Laporte on nopeampi. Tää kuulostaa niin oudolta, että mä otan Laporte kuin Van Dijkin tai tämmösen. Mutta Laporte olisi nopeampi kuin toi Winks, ja se linkkaas Varanenkaan. Meidän pakko ottaa Laporte. Tää on paljon parempi kuin tämä. Mutta siis ei tääkään kyllä hyvää ole. Aha, se ei sisällyt kemistriä. No joo, ihan sama. Ihan sama. Sitten toinen, please RBX. Okei, sieltä... Ei jumala. Sieltä tulee kaksi totia. Kumman toti me halutaan? Halutaanko me tämä, joka ei ole sen erikoisempi? Mä en niin tykkää tästä. Mutta sieltä tulisi myös Davies. Aina vaan, että sillä on Hunter, joka ei auta sinne yhtään, mutta... Tää shooting auttaa tietenkin, mutta... Toh. Otetaan tää. Otetaan Davies. Ja katsotaan, jos saadaan se tehty tälle. Eli toi ja sitten vielä tänne. Se ei lisää yhdelläkään, mutta... Tämän takia mä pidin tuota sommeria. Kattokaa tätä. Oh, ai ai, ei ole niin niinku tylsä drafti. Tosi loistava oikeastaan, en tykkää tästä aika paljonkin, että... En yleensä tee Bundesliga drafteja. En yleensä tosiaan tee, mutta nyt tuli semmonen sauma siihen. Onneksi me ei niinku pidetty tuota Varane Mendy-kompoa, se on vähän semmonen tylsä vaihtoehto. Jos tää tulisi vielä Byrki, ei tuu Byrkiä, tää tulisi Adrian. Otan Adrian sen takia, koska se nyt vaan on, en tiedä, ei se auta kyllä mitään. Saisiko mitenkään niinku parannettua tätä kemistriä yhtään millään tavalla. Toi Davis kyllä ei sinänsä sovi tänne LBX, koska se on liian hyvä tonne. Liian hyvät all around statsit. Niin, että se ei sinänsä kyllä sovi sinne, mutta Chakari oikeastaan en mä tiedä. Se menisi mennä vaihdosta, voisi laittaa Davisin tänne ja sitten Chakari ottaisi tänne ja sitten vaihtaa se vaikka Reguiloniin tai Menti. No Reguilon on paljon parempi kuin Menti, joten siihen sitten vaihtaisin. Ja sitten otetaan vielä Sauli. Eiku ei otakaan Sauli minkään tilalle. Joo. Sitten otetaan vielä manageri, katsotaan mikä sieltä tulee. Sieltä tulisi, mä onko sä tiedä ketä mä haluaisin. Täällä siellä yhdellä, nollalla, yhdellä, nollalla ja kolmella. Otan totta kai Frank Lampard. 95 chemistry ja totta kai siis rating. Ei oo niin paha, ei tää mun paras oo, mutta jos katsotaan tätä draftia, niin tää on ihan hyvä. Laporte on ainoa semmonen koko mun tiivissä oikeastaan. Et sinne kyllä voisi oikeasti laittaa Varanen tai jopa Reguilonin niin laittaa tähän. Et heti alkuun laittaisi vaihdosta. Se sopisi sinne aika hyvin. Mutta eiköhän mennä vaan suoraan aikaan matsiin ja katsotaan miten tää menee. Heti löysi vastaan näköjä, ei tarvinnut edes yhtään mitään odottaa. Ja let's katsotaan minkä näköinen vastaan tiimi on. Mä vein, katsotaas. Okei, siellä on toi Footbirthday Mendy, se on Lenglet, siellä on Chambers, ehkä toi topparin nimi on Alisson, Alexander Arnold, Henderson Party, Toti Lewandowski, mikä Lewandowski, siis Bruno Fernandes, siellä oli... Mikä... Anneksi. Okei, se pitää heti vaihtoa. Ei hitto. Joo, mä onnes mä huomasin tää. Jos kuulitte tuon äsken, niin tuolla on pieni tämmönen ongelma. Eli täällä oli audio. Kommentaari, volume. Otan ne kokonaan pois. Hyvä, että se pystyy pausetusta, joten voidaan sekin tehdä tässä. Ettei nyt toi pilannut ton takia. En muistakaan, että mulla oli noin päällä. Laporte. Sitten otan Reguilon siihen. Noin. Ei muuta vaihtoa sitten tehdä. Tosiaan toi Rudhullit ei mun mielestä niinku
suoranaisesti sovi ehkä hyökkäyksi, vaikka sen statsit on kaikki yli 80. Tuohan on Prime Hullit. Se on tosi kova kyllä. Kova pelaaja. Okei, nyt lähtee. Syötellä siitä vähän. Sekin halusi tosiaan tehdä heti joku vaihe. Mä en oikeastaan tiedä. Se varmaan se Chambers, mä veikkaisin. Se oli ainoa semmonen surkea, minkä mä näin siellä tiimissä. Se varmaan heti sen vaihto pois. Oni Rude Hullit. Oi. Oi. Oi, mikä toi oli? Herra jeestas. What? Davis, nyt joku vaan sieltä. Se täyttää tänne. Taas lagaa. Herra jeestas. Mulla on koko ajan tämmöstä pientä lagia ollut viimeisen kahden päivän aikana. Siis koko ajan lagaa. En ymmärrä miksi mä nyt opet sitten otan wifiin pois päältä mun puhelimelta. Se yleensä auttaa jotenkin. Ei se paljon auta, mutta jonkun verran. Jonkun verran auttaa. Toivottavasti tosiaan voitetaan joku yksi matsi. Tai edes voitetaan yksi matsi. Siis se on oikeastaan se päämäärä. Koska tää nyt näyttää hyvin huonolta, mutta Sommer ottaa sitä pallon haltuun nätisti. Ei. Ottakaa nyt joku se. Mulla on siis tosi loistava tiimi tällä hetkellä tosiaan käytössä. Mutta ei se ei merkkaa mitään, kun mä oon sen verran surkia pillaamaan. Noin. Reguilon sitten Valkkerille. Zakarialle Hullit. Zakaria. Brandille Hullit tonne. Hullit. Hullit, ei. Ei yhtään. Mut sieltä tulee Salah. Se on second inform Salah. Sit Hullit tonne. Toho. Tosta. Hullit. Hullit, ei. Yritetään Finesseä, mutta en ehtinyt ihan... Ehtinyt päästä laukomaan. Finesseillä saa aika hyviä tuommoisia laukasuita. Kuulemma. En ole siis itse saanut kyllä yhtään, kun en ole vielä saanut paikkaa, mutta nyt... Mikä tuo oli? Ja muutenkin Finesseä kulma kannattaisi käyttää, koska se on sen verran kai hyvä laukasu. Tarkka. Oi, ei tää näyttää. Ah, se oli paitsi. No niin, hyvä. Mutta toi footportteimenti on kyllä hyvin pelottava tuolla laitapakkina. Mutta mulla on parempi, mulla on Davies, hei. Mulla on huikea... Totti Davies on kyllä tosi hyvä. Mä oon viimeisen muutaman draftin aikana saanut ton Road to the Final menti, joka ei siis ole yhtään paha. Ei mikä menti, siis Davies. Niin, se ei ole yhtään paha, mutta jotenkin on parempi kuin nyt mulla on Davies. Siis toi... Totti Davies. Mut Daviesta kyllä tulee aika usein. Ei, Hullit on vähän loukkaantunut. Ei se kyllä pahasti onneksi, mutta... Tonne. Hullitille. Brandt. Mikä tuo oli? Emre Can. Footbirthday. Mullakin on Emre Can footbirthday. Oi, nättiä Delaini. Delain. Mä en tiedä, miten se... Jos mä tosiaan joskus... lausu vähän väärin, niin se on sitten... Voitte sanoa kommenteissa, mutta ei se... Kyllä aika iso juttu, jos mä lausun joku väärin. Se on aika yleistä mulla. Mä saan lausun näitä kaikkia pelaajan nimiä. Nyt. Oi, semmonen sieltä, mut nyt. Zakaria, sit sinne. Sterlingille. Eka kertaa Sterlingissa pallon. Hullit. Sala, ei. Mutta se on Bundesliga-ikon, sit valioliiga-hybridi. Joku hetkellä, mulla on toi La Ligaakin. No erreistä, mulla on monta liigaa. En mä edes melkein tajunnut, mulla on niin monta liigaa. No niin Hullit, ei vaan ei. Se tulee niin syöttää tänne, että Walker. Valkker. Oi, loistava. Sitten tonne, Sterlingille. Tää on hauska, tää Sterling juoksutyyli, tää on normaali. Oi, kato, tosta. Tonne. Brantille. Ja Brantti vetää se 1-0. Loistavaa. En ole varma, mikä se etunimi on, mutta Brantti nyt sanotaan vaan näin. En ole ihan tosiaan varma, kun... En tiedä, mikä on sen etunimi. Se on tosi tärkeä. Se on asian ydin, ei ole se, että mä en tiedä se etunimeä nyt. Vaan se, että saan edes ylipäätään maalin. Ja huomioon, että tulee noi squad palkinnot ja
Mulla on ihan hyvä rankki sen takia, koska mä teen niitä ikonswapseja niin paljon silloin tämän loman alkaessa, niin pienen loman siis. Niin tein niitä sen verran paljon, että sain aika hyvin. Mä en ole varmaan tällä hetkellä Elite 2. Mä en ole varmaan, onko vieläkin Elite 2, niin... Ei! Präntti! Präntti! Tolppaan vedit. Ei se mitään. Salah! Nyt! Hullit! Präntti! Hullit! Ei, mitä mä tän tähän jotain feikkisotteja. Feikkisotteja. Nyt rekuilon nättiä settiä Emersonille. Chakaria. Hullit. Tonne. Oi, hullit. Hullit. Ei. Ei se mitään. Pyritäis vähän tosta toi pelaaja, mutta ei sit oikeesti pyritäkään vaan saada vaan enemmän tilaa. Davisille. Ai. Sterling. Sterling! Okei, sun pilkku! Se on pilkku! Ai, Lenglet ottaa pilkku haltuun. Ja sieltä päästään. Mulla on tämmönen uusi taktiikka, mä en tiedä, että tää ei toimi kyllä varmaan aina, mutta mä lasken 5 sekuntia, eli 1, 2, 3, 4 ja 5. Sitten mä laukun keskeltä. Ja... Ei. Se on aina toiminut, mutta sit kun mä kuvaan videon, niin eipä tietenkään toimi. Ehkä olisi pitänyt vaan yrittää edes niin kuin jonkin muuhun. Okei, muuhun paikkaan. Ei, toi nyt ihan. Mä keksin uuden tavan tää pilkku, että kaikki luulee, että mä vedän jokin muualle. Sitten tää tietenkin luulee, tai tietää heti, että mä vedän. Ei ne vedä minnekään muualle kuin keskellä. No ei voi mitään, se puoliaika päättyy joo tähän. Puoliaika päättyy tähän. Nyt. No, hyvä. Semmonen eka puoliaika. Sää on, mä tosiaan tällä hetkellä Joholla. Loistavaa, loistavaa. Ja sitten katsotaan, minkä näköinen toinen puoli, joka tulee olemaan. Vai näitäkin varmaan kun pausatus, että mikä tää on, vaihdon. Niin sitten ootaan sitten sitä sitten, kun se vaihtaa. Okei, nyt se teki vaihdot. Tai vaihdon, en tiedä montako vaihtoa teki. Vai teki yhtään, en tiedä. En yhtään tiedä, mitä se teki. Nytten, oi Sterlingi. Oi. Rahim. Ja sitten Hulitille. Okei. Okay. Hullit. No. Okei. Nyt ei näytä hyvältä. Nyt ei näytä yhtään hyvältä. Jaa, se vetää sinne. 1-0, ei sille voi mitään. Ei voi mitään. Joo, no. Tästä tuuletti. Ei voi mitään sillekään. Antaa tuulettaa, kun haluaa sen. Kuin niin iloinen tehdä hieno maali. Ei se ollut kyllä hieno, mutta joo. Ja joo. Toivottavasti mä toivoisin jopa, että tänään sunnuntaina, eli niinku, niin, siis nytten tänään tulisi party backi, koska tällä hetkellä mulla on coinsseja sen verran, että mä voisin ostaa sen informin, koska mulla ei ole vielä informia hankittuna. Mutta se olisi kiva, että tulisi, koska mulla on niin paljon sitä SBC-fodderia. Niin mulla olisi varaa tehdä se. Okei. Okay. Nyt se hyökkää. Mikä toi mun puolustus on? Ei. Okei, okay, se... Sommer saa se. Saa se hoidettu. Okei. Okay. Alko aivastuttaa aika paljon, mutta ei kyllä... Ei tullut aivastusta. Ei. Nyt. Hoittakaa se. Nyt joku nyt, hei, please. Ei se voi mennä sisälle, se ei vaan voi mennä sinne sisälle. Herra jeestas, totta, no niin, tuuleta siinä sitten. Herra jeestas. Siellä on myös Paulinho, siellä on Food Birthday Paulinho. Tai siis mä veikkaan, että se on Food Birthday Paulinho. En tiedä, miksi sulla olisi joku normi Paulinho. Oot tässä vaiheessa kentällä, mutta... No, en tiedä. Ota se nyt, herra jees. No niin. Mikä pilkku, paitsio, joo, no niin. No ei sitten mitään. Ei sitten yhtään mitään. Salahille sinne. Tosta. Tonne. Sit Salah. Oi, nätti. Nätti. Tonne. Kunno, herra jeestas, mulla ahistettiin vaan tonne nurkkaan.
tuonne nurkkaan vaan kahden väliin. En pystytä yhtään mitään. En, ei, nyt Sancho, mene nyt pois siitä. Mene pois. Mene. Menisitkö nyt pois sieltä? Ja hei, 3-1, 3-1. Come on, yes. Uhuh, nyt oli kyllä kovaa, mä kyllä tuun häviämään tää, herra jistas. No en oo kyllä pitkä aika hävinnyt ekaa samat sitä, että on tääkin joku ennätys. Tuonne en mä tiedä mikä ennätys. Semmonen syöttö sit sieltä, no niin, loistava syöttö. Uhuh, en tiedä kuka se oli, mutta Zakaria taisi olla se syöttäjä, niin hyvä, hyvä Zakaria. Meinasit päästävät semmoseen häviöasemaan, että uhuh. Hullit, Raheem Sterling. Tonne. Sitten. Hei, oliko se Zakaria taas? Se on Zakaria kyllä yhtä hyvä. Ei ollenkaan hyvä. Olisi paljon ollut vaikka se Roll to the Final Zakaria, niin se on vähän parempi. Se on ehkä pikkusen parempi kuin se toi normit Zakaria. Ehkä pikkusen. Sen verran huono, että syötä tuolla Zakarialla on ja nyt kyllä pelaan semmoista peliä, että huhhuh. Se on niin surkeeta pelailua, että ei oksat pois oikein. Aha, no niin, se menee yli. Davis ei saa palloa siitä ilmasta haltuun. Ja nee, Davis, no niin, nyt juoksee. Aha, 99 pace häviää jollekin. En mä tiedä, kuka se oli se äsken tyyppi, mutta jollakin logiikalla se hävisi. Hävisi, en tosiaan tiedä, miten juoksukilpailussa 99 pace pelaaja voi hävitä jollekin. Jolla ei ole 99 pacea, jonka mä tiedän, sille 99 pacea, mutta mä en tiedä, kuka se oli, kella, ketä olisi. Oi, oi, Rahimi vetää. Raheem Sterling puolustaa meidät täydelliseltä nöyrytystappiolta, mutta siis me hävitään tää kyllä, joo, mutta ei sitä niin häviö, kun Raheem Sterling on ajan tasalla paremmin kuin meidän maalivahti. Joo, oi, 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 semmonen sieltä. Jaa, se meni yli. Ah, ei mennykkää. Eipä mennykkää. Oh, hyvä se on meni. Teit puolustuksen. Loistavaa. Anna sille isot uploadit. Jut joo, hei, ensimmäinen häviö. Semmonen matsi. En epäile kyllä, että saan tässä 10 minuutissa maalia. Jos saa, niin olen iloinen, mutta sen verran en ihan usko. Ei, sala. Se olisi ollut meidän oikeasti mikään vika säänsi, koska me pitäisi saada vielä yksi maali sen jälkeen, olisi pitänyt saada, mutta kun ei, niin ei vaan voi. Okei, siihen. Sitten toho. Tonne. Okei, aika huono syöttö, mutta hullitilta tuli vielä parempi syöttö. Hullit. Noin. Noin. Okei. Okei. Et oo niinku ihan oikeesti. Et oo tosissas. Et oo tosissas. Et. Oho, joi, sattuko? Joo, sieltä tuli semmonen keltainen kortti. Eipä kiinnosta, kun hävitään tää sen. Eipä kiinnosta. Vois tuhota tää. Oi, oi, sattuko? Joo, mulla meni vähän tää motivaatio tässä. Kuten varmaan huomaa, että en, jos tätä tekee tästä maalin, niin sit se on voi voi ja se tekee maali. Joo, aika hieno. Katsotaas, kun tekee tää hieno maali. Bruno Fernandes. No niin, arvasi. Vähän liivaa tästä. Joo joo, kiva. Sulla on moperi, aika hauska. Uhuh, nyt oli, oi ei. Loistava matsi, moro. Mä liivaan, moi moi. Mä liivaan aina loppuun joskus, mä en oikeesti vaan jaksa. En jaksa. Tehän tästä kumminkin video, vaikka häviäkään matsi. Ei haittaa. En ota tätä niin tosissaan. En ota. Noniin, katsotaan, sieltä tulee varmaan draft tokeni. Sieltä ei tuu onneksi draft tokenia, koska mä en halua sitä. Sieltä tuli 2 gold packia ja premium silver price pack. Tää on kai toiseksi paras packi, mitä tässä voi saada. Häviöstä siis. Nimittäin parhain on 3 gold packia. Tai siis tämän pelin mielestä. Mut siis silver-pelaajapäkistä voi tulla jotain kalliita silver-pelaajia. En sitä ei tiedä. Sitä ei tiedä. Esimerkiksi tää tulee Tottenhamista Tangan... Mikä ikinä? Tuo, kato nyt. Tää on kallis. Tai kun 2K. Mistä tolle vaan myötiin mä jaksas erikoisemmin kattoo sitä. Sitten toinen. Aa, no ei tää maksa mitään. Mut hei Tanganna. Onks kukaan näistä mitenkään... Eipä oo. Ei oo mitenkään kallis.
Jos mä saan tästä kahdesta kolppakista Volkautin, niin mä teen tota. En mä tiedä. Ei tullu Volkautta sekasta, mut hei herra, jos Rare pelaa ja se on aika kova kyllä. Sieltä tulee Hinteregger. Se on ihan hyvä. Ihan hyvä, joo, on se, on se. Ja sieltä tuli sitten tota Hinteregerin hitaa tiedä, että me vaan pistä se listo Transfer Market. Sitten Vargas. Pistä vaan tälleen, mä oikeesti jaksa Palacio, jossa oli Footbirthday SPC kait. Ja sit vielä viimeinen pakki, Gold Packi. Nyt, let's look. Jos tässä tulee Volkautti, niin huhu, ei tuu Volkauttia. Onks tää on, onks tää fe... Tää on tää... Mikä tää on? Mä en muista nimme. Clinton Mata. Loistava. Feikki taulut. 47 rated, 82 pace. Jos tää on joku erikoiskortti, niin se on aika kova, koska tää on aika nopea. Tai eri liikasta pelas, kun Belgian liikassa, joo. No hei, 4 pelaajaa, ja tääkin maksaa joku 1000, koska tää on, no, vaan uusia kortti. Mä pistän vaan tällä myyntiin, mä en oikeesti sen verran jaksa katsoa, että kaikkea hintaa erikseen, joten tälleen vaan. Noi klubi, noi Quixelille alas, ja noi. Mä en ole ihan varma, saanko näistä pitää profittia. En, no en alkaa profittia, mutta saanko mä lähellekään rahoja takas näistä matseista. Ne oli entisiä, mitä mä myin tässä aikaisemmin. Aatkona. No jos tää myy about joku tonni, about tonni, yksi tonni, kolme tonni, neljä tonni, viisi tonni, kuusi tonni, no joku 9 tonnia noin. Ja sekin on vähän vähemmän, joten en todellakaan saanut profittia näistä paketeista. Mut jopa toivoisin, että tänään tulisi joku SPC, tosiaan aika jopa partybagi. Saisin siitä tehtyä sitten videon, mutta en sitä tiedä. Mutta varmaan lopetan tämän videon tähän, eli kiitos kun katsoit tämän videon. Muistakaa painaa sitä tykkäystä, tilata ja kommentoida. Ei muuta, nää seuraavan videon parissa. Moikka, moi!